Moikka! Mä oon tosi kiitollinen kaikesta tuesta, kaikista jaoista ja kaikista siitä huomiosta, mitä me ollaan nyt somessa saatu aikaiseksi. Sillä on oikeasti potentiaali auttaa tässä asiassa. Et ei kuitenkaan ihan vielä riitä. Meidän pitäisi saada tämä viesti murtautuu se meidän oman ammattikuntien semmoisen sosiaalisen kuplan ulkopuolelle. Eli saada sitä huomiota nimenomaan niille tyypeille, jotka ei tästä oikeastaan mitään kuulu, ei tiedä meistä mitään. Ja totta kai valtaa pitäville tuolla ministeriössä. Joten please, jakakaa edelleen tätä hommaa. Haluan tehdä sen selväksi, että tämä ei ole mikään henkilökohtainen jeesusteluhow tai someprojekti. Tämä on sisäisen pakon ajama yritys saada. Moikka! Yritys saada tämä asia oikeasti niin kuin tapetille. Ja esille. Me tekijät. Me kaikki totaalisesti unohdetut, kölinalta vedetyt väliinputoajat, kulttuurialan duunarit ja palkansaajat. Sen mä halusin vielä myös sanoa, että mä en ole täällä kritisoimassa hallitusta, nykyhallitusta tai nykyhallituksen kokoonpanoa räksyttämässä, huutelemassa. Itse asiassa täysin päinvastoin. Tämä nykyisen hallituksen kokoonpano on likipitäen mun unelmien täyttymys. Se oli juhlapäivä, kun mä kuulin tän tai näin tämän kokoonpanon esiintulon aikana. Se ei ole se homma. Homma ei ole se, että mä en uskoisi, että nää kykenee tekee tälle asialle jotain. Se homma on se, että mä uskon, että ne kykenee. Noi tyypit kykenee hoitaa tämän homman.